Tere! Minä olen Hannu Uronen, Uronen Precision relvabrändi asuttaja. Mä olen ka IPS ja SRA-laskur. Tänään näytän teille, kuidas tehdä AR-15-tyypi lukkusysteem lahti puhastamisen jaoks. Esimeseks otamme lahti löökinnailla tifti. Siin meillä on abitöörist tavaperäinen 556 patruun. Kuuliotsaga lykkämme tifti lukkuraami paremmalta puolelta niin kaukelle, että saamme vasakulta puolelta tiftistä kuuliotsaga kiinni. Ja nyt kun tift on niin paljon väljäs, saamme näpputeka tömmättä sille väliin. Keeramme lukku teistä piti ja löökinnailla kukku meidän kättä. Nyt lykkämme lukku laski asenti. Pöörämme boltcan pinni 90 graadi ja tostamme boltcan pinni väliä. Siis ottamme kiinni lukkuraamista ja lukkusta ja tömpä menee teralta. Viimeiseksi ottamme lahti ekstraktori, vajuttamme näppuka vetrujout vastu ja kuuskantillisen vötmeka lykkämme ekstraktori tifti niin kauan, että se kukkuu. Siis ottamme ekstraktori lahti. Nyt AR-15 lukkusysteem on lahti tehty tavaperäisen puhastamisen jaoks. Nyt panemme lukkusysteemi takaisin kokku. Ensimmäiseksi panemme paikka ekstraktori. Ekstraktori vetru on nattukkeva ja pinkuttata näpputeka. Siis kun näette, että ekstraktori ja lukku tiftiaukut on kohakkutti, voitte lykkätä ekstraktori tiftipaikka. Siis lykkämme lukkuraami sisään. Siinä on tähelepanun kohta, on, että lukku tulee poiket piti. Selle saa panna lukkuraami sisään 180 graadi valet piti, aga siis boltcan pinne ei lähde paikka. Väga hea reegel on se, että ekstraktor peab olema kestaaugu suunas. Siis saate olla kindel, että boltcan pin läheb paigale ja lukk on oikeasti kokku pandud. Paneme boltcan pinni paigale, keerame 190 graadi, vaatame, kas löökinnailla auk on lahti. Keerame lukkuraami nii pidi, paneme löökinnailla sisse, vaatame, että löökinnailla jää paistama lukkuraami august 2-3 milli ylävällä puolella. Siis viimeiseksi panemme löökinnailla tifti ja lihtne trikk on siinä, että vajuttatte tifti nattukke alpuolelle ja pöörätte samalla ajalla. Siis tää läheb väga lihtsalt kokku. Ja veel tömpämme lukku laskiasendist laatimisasendisse. Nyt lukkusysteem on valmis.